käsitellä hetki aikaa keskustella Johan Hermansin pakaroista. Totta kai, käy peremmälle. Tai Sherko Eliassin tuuheista vatsalihaksista. Morjesta. Terve. Tervetuloa matalaan majani. No helvetti, sulla on tuolla tommonen racing tuoli ja kaikki. Täällä tapahtuu taikoja. Varmaan, joo. En halua tietää, mitä tuossa sängyllä tapahtuu. Niistä ei saa puhua. Okay. Haluatko kahvia? No voisin ottaa. On tullut kuunnettua, kun mä olin Viennällä luokalla, niin mä kuuntelin tämän levyn niin monta kertaa läpi oikeesti. Legendaarinen. Sitten mun isoveljellä oli, se oli muistaakseni joku 84 tai 85. Mä laitoin aina kuulokkeet, sillä oli aika niin kuin siihen ajankohtaan nähden aika hyvä, että ne on kaikki hifin laitteet. Mä laitoin kuulokkeet, jos mä kuuntelin tätä, mä en voinut käsittää, miten joku voi sanota niin hyvältä. Satutko tietämään, että se Money for Nothing oli ensimmäinen MTV Music Channelin musiikkivideo? Joo, ja toi oli samoin ensimmäinen kaupallinen CD, toi. Just toi sama. Kyllä, kyllä. Hei, otetaan kahvit, siirrytään sen pidemmittä puhetta tuonne studion puolelle. Joo. Pidetäänkö toi tossa, niin voidaan pellellä vähän aikaa? En mä tiedä, mä just ajattelin, että... Et me se, nähdään itse. Se hämää ihan älyttömästi siinä. Hei, Tomi Takamaa. Tää jätkä tässä näin. Huomatteko sitten, miten paljon Tomi on pienentynyt? Koska se oli ennen tosi paljon isompi, mutta nyt jotenkin mä vaikutan tosi paljon isommalta. Niin, katsokaa miten iso pää Jukalla. Joo. Otin sinut vieraaksi sen takia, koska sä oot hyvä puhumaan. Ja sulla on paljon sanottavaa. Ja susta tykätään. Viimeistä kohtaa mä jo. Tehdään tämä sama konsepti, mikä mun mielestä toimii tosi hyvin, varsinkin jos on ihminen, joka muutenkin käyttää paljon internettiä ja googlettaa. Et kun sulla tulee mieleen Bakulskia ja muita ilmeitä ja mitä sä nyt sitten... Mikä se on se ilme? Joo. Niin tämä. Niin samalla sitten katsotaan netistä, jos tulee jotain asioita. Mä oon koonnut tässä semmoisen parikymmentä kysymystä sun salihistoriasta ja treenistä, treenimetodeista, kisaamisesta ja muistakin somessakin tutuksi tulleista asioista, joista varmasti jokaisella on vähän tietoa, mutta nyt ollaan niin kuin brutal and honest. Joo. Nyt selvitetään niin kuin asiat juurta jaksaen. Okay. Ja sensuroidaan ne asiat, mitä sitten te ette ikinä saa kuulla. Mutta okei, aloitetaan niin kuin näin ympäripyöräistä tyhmästä kysymystä, että sun niin kuin historia salilla, että kun Milloin sä oot aloittanut salin? Sä et ole enää niinku ihan niitä nuorimpia, vaan sä oot vanhan liiton jätkä jo mun mielestä. Kyllä mä ehkä oon. Mähän täytän siis ensi vuonna 40 jo, että mä oon 38 nyt vielä tonne joulukuun. Onko kriisi jo? No itse asiassa ei oo. Se ehkä kriisit ja niihin liittyvät myötähäpeä. Ne on koettu jo. Niin, että ne taisi tossa mennä ja... Nyt on ihan hyvät fiilikset. Nyt mä en niin kuin häpeästi kertoo ikääni, että niin se tuntuu ihan hyvältä jo. Että joo. En mä ole ikinä sitä hävennyt, mutta kyllä mä oon aika välillä viimeisen asti ottanut, jos joku kysyy. Niin. Mutta en tiedä. Se on ihan siistiä, että 40 ensi vuonna. Ei se niin kuin... Ja salihistoria on nyt sitten jo varmaan kohta 20 vuotta. Parikymmentä vuotta. Joo. Olisin mä ollut 18. No joo, siis se oli silloin niin kuin lukion jälkeen oikeastaan. Mä kävin lukion jälkeen sen semmoisen parivuotisen liiketalouden opistotutkinnon jossain tuolla Keski-Suomessa Jämsässä. On se varmaan vielä olemassa, tuskin sitä on vielä liitetty johonkin Jyväskylän kuntaan tai johonkin vastaavaan. moni sanoi, että on nähnyt Utti kertoa, nähnyt sen joku Arskan Pumping Iron ja siinä vaiheessa tiesi, että... No itse asiassa, on salilla, että oliko sulla tällaisia? Jos mennään siis ihan sinne niin kuin Ivan Drago ja Rocky Nelosen aikakauteen, niin se, niin se touhua lähti tavallaan sieltä. Että Leffa. Mulla on semmoinen valokuva, joo. Mä voin toimittaa sen niin tähänkin nähtäväksi, jossa mä 9-vuotiaana saan 3 kilon vinyyli käsipainot synttärilahjaksi. Ja mä katon niitä sillä tavalla niin tällaisella ilmaisella. Se on siinä kuvassa se ilmeisesti näette, niin mä oon hyvin ilahtunut siitä. Ja mä kävin silloin, siihen aikaan mä kävin niin kuin Jyväskylässä oli JIKO tai karateseura, ja siellä ei ollut mitään niin kuin junnu karate erikseen.
vaan tota... niin. Niin, tota, siellä sitten toi se sensei sanoi, että joo, että nätiäinen voi tulla mukaan, mutta tota, niin, niin, jos sen pysyy aikuisten rinnalla, niin sitten se on niinku pihalle. Ja mä pysyin, mä vein semmoisella sisulla, että niinku siinä jää Rocky Balboatkin kakkoseksi. Että mä, tota, mä muistan, miten mä punnersin joskus 90-vuotiaana punnersin 70 punnerusta putkeen. Aika hyvä. Vein jonkun vajaa parikymmentä leukaa ja ei huono. Näin poispäin. Ja sitten se tärkeä juttu, että mä väänsin habanderia ihan älyttömästi niillä 3 kilon käsipainoilla. Tietenkin se oli semmoista niinku hiihtoliiton sponsoroimaa, että ei sillä ole niinku mitään, että piti tehdä joku 7000 toistoa ennen kuin sitten niinku se sikapumppi iski. Mutta sitten kun se iski, niin sitten oli semmoinen niinku, ei kun viikkoon pysty tekemään mitään. Että mä luulen, mulla aina sanotaan, että kun mulla on niinku hyvät käsigeenit, niin mä luulen, että ne johtuu oikeastaan sitten sieltä, että kun punnereltiin ja sitten mä joka päivä tyyliin niinku katsoin Rocky nelosta ja tota, ajattelin, että ehkä musta tulee niin iso joskus sitten. Mut sit se koko juttu jäi, että mä jaksoin sitä karatea ehkä 2 vuotta ja tota, sit mä olin tosi pieni joskus silloin niinku oikeastaan yläasteella vielä lukiossakin mä painoin varmaan jonkun tota, mitä mä sanoisin, lukion 3:lla painoin vielä jonkun vajaa 70 kiloa taitaa vastaavaa. Ja tota niin, niin. Sitten sen lukion jälkeen siellä Jämsässä tosiaan, niin siellä oli ilmainen kuntosali ja siellä niin opiskelija-asuntolan siellä. Ja mä muistan sen mun liikunnanopettajan kuolemattomat sanat silloin tota, lukion viimeisellä liikuntatunneilla Jukka Poutiaiselle terveisiä, jos ikinä saat tämän viestin, niin Jukalla oli kyllä iso merkitys siihen, että Jukka sanoi, että niinku miettikää kaikki, että niinku mitä rupeatte harrastamaan, että älkää niinku sitä miettikö, että rupeatteko harrastaa jotakin, että jos ette harrasta mitään, niin te olette 5 vuoden päästä läskejä. Niin se niinku oli sillä tavalla, että niin se taitaa olla, kun ei ole niinku sitä niin sanottua pakollista liikuntaa enää. Ja sitten se oli oikeastaan, niinku, mä huomasin niinku aika nopeeta, että se voisi olla semmoinen juttu sitten, mistä mä saan seuraavan pakkomielteen ja sit se on kestänyt 2 vuotta. Ja en mä sitä jättäisi ikipäivänä pois, että missä vaiheessa se kehonrakennus, se bodytreeni, kun me ollaan kaikki tiedetään, että sulla on niin kuin tiettyjä asioita, oot sä aina ymmärtänyt sen lihaksen ja sen aktivoinnin, oot säkin niin kuin ryskännyt joskus? Oon ryskännyt. Mä muistan, mä 99 muutin sieltä Keski-Suomesta Vaajakoskelta tuonne niin kuin pääkaupunkiseudulle. Ja tota, mä tulin niin kuin Securitakselle kesätöihin vartijaksi. Ja tota, silloin mä vein siellä Securitaksen salilla, mä muistan, että mä vein olkapäitä 42,5 kilon käsipainoilla niin kuin pystypunnerusta. Okay. Ihan siis jotain 6 ja 8 ja jotain semmoista, mutta mulla ei ollut, niin kuin, se ei näyttänyt siis siltä, että ei mulla ollut niin kuin tässä suunnassa niin kuin minkäännäköisiä olkapäitä. Sitten se oli itse asiassa niin kuin huomattavasti vielä vanhemman liiton kaveri, tota, niin toi hetkinen, ei se Keräisen Vesku, Keräälän Vesku, joka sanoi, että aloitapa silleen, että teet noin olkapäät aina, teet ne sivuviparit ekana. Sitten mä rupesin tekemään, niin mä huomasin jossakin niin kuin tyyliin 3 kuukaudessa, että jumalauta, mulla on tulossa olkapäät. Ja tota, sieltä se sitten oikeastaan lähti, mä luulen, että se oli niin kuin sama vuosi sitten, milloin mä niin kuin vihdoinkin tajusin sen, että vaikka ylätaljassa, niin se ei ole välttämättä nyt ihan tarpeellista päästään niin kuin niitä käsiä niin, kuin, niin yleensä, että ne venyy 10 senttiä. Joo. Joka kerralla. Joo. Vaan mä näytin jollekin kaverille ihan niin kuin puoli läpäälle jotakin ja jätin sen tangon sitten niin kuin huomattavasti hetkinen alemmas, mitä mä normaalisti olisin sen päästäni. Ja tota, mä tein niin kuin semmoisen tämän tyylisen sarjan siinä ja se oli niinku, mä mietin, että mitä hittoa, että mulla ei ikinä tuntunut selässä semmoista niinku pumppifiilistä. Joo. Ja sit mä rupesin niinku siitä tavallaan niinku ite kokeilemaan, että voisiko se ratkaisu olla jossakin muussa, että kun mulla oli tosi huono selkä ja tosi huono rinta, vaikka mä tein niinku ultra pitkää liikerataa aina kaikessa, että jos mä tein mitä tahansa selkäliikettä tai mitä tahansa rintaliikettä, etenkin selkäliikkeessä, niin se niinku venitys to the max oli niinku aina se juttu. Ja sitten mä ilmeisesti vedin aika paljon hanskoilla. Joo. Sitten näitä liikkeitä. Joo. Koska mulla selkä oli pitkäaikaisesti semmoinen aika huono. Joo.
mutta tota, aika nopeasti sitten kuitenkin tuli bodytreeni ja se bodaamistyyli siihen, että muutama vuotta oli ehtinyt käydä salilla jo silloin niin kuin aloit jo hakemaan sitä tuntumaa. Joo, kyllä mä muistan, mä niin kuin aika nopeita niin kuin hullannuin muun muassa niin kuin näistä jenkkipodilehdistä. Joo. Mä muistin, mitä nimiä muistat? No, mitä siellä on ollut? Varmaan eka bodauslehti, mitä mä ikinä ostin, niin siinä oli varmaan toi, se oli Flex ja siinä oli Nasser El Sombati oli kannessa. Se oli semmoinen mustan kurva kansi vielä, se taisi olla joku 98 tai rest his tai soul. Jotain vastaavaa. Se oli itse asiassa tossa noin, se. Vähän tai pieni. Sitten, jos se ei ollut se, niin sitten se oli se. Joku näistä, joo. Niin se oli niinku se. Ja mua harmittaa, voi että, hei, se oli tää, koska siinä on 99 Olympia Previere. Mua harmittaa, mä jossakin vaiheessa sitten 2003, kun mä muutin jostakin jonnekin, niin mulla oli varmaan joku puoli metriä näitä kaikkia flexejä ja kaikki roskii vai? Joo, paperikeräykseen. Mulla oli jopa niitä, mikähän se oli se Muscle Mac 2000, jossa puhuttiin, puhuttiin hormoneista niin kuin näkkileivästä, niin mulla oli jopa niitä niin kuin vaikka kuinka paljon. Ja ne oli niin kuin, mikä? Muscle Mac? Muscle Mac 2000. Onko se joku tämmönen underground-lehti melkein sitten? No kun... ei se ollut, se oli tota... Muistan, Muscle Media 2000, niin se oli, joo. Muscle Media 2000. Sä mainitsit, että siis näissä lehdissä oli siis avoimesti puhuttiin hormoneista. Joo. Mitä se tarkoitti käytännössä? No siis siellä oli, muistaakseni olisiko siellä ollut ton Dan Duquesne, joka hetkinen, taitaa olla ilmeisesti kuollut. Ja Bill Phillips oli siis niin kuin tämän lehden mun mielestä niin kuin päätoimittaja tai siis niin kuin isä. Joo. Että se oli käytännössä niinku, monihan arvosteli sitten Bill Phillipsia, kun hän kirjoitti sen niinku kuuluisan doping-oppaa, jota kaikki siis luki niinku se, ja joka niinku ihan siis suomeksikin oli, niin, joka suomeksikin oli käännetty, ja se oli siis semmoinen, että se kierti oikeasti niinku pornolehti jossain niinku nuorten keskuudessa se kirja. Jollakin aina oli se, ja se oli aina jollakin lainassa, ja kukaan ei koskaan tiennyt, kenen kirja se oli alun perin. Mutta jos sä kirjoitat Bill Phillips ja doping, niin sit sä saat siihen varmaan sen kirjan nimen. Laitapa vielä kirja, niin se etsii. No niin, siinähän se onkin. Joo, just nimenomaan tää kirja. Ja se on suomennettu siis näköjään. Se oli suomennettu, joo. Ja niinku... Mitä tämmönen kirja piti sisällään? Pitikö se niin konkreettisia ohjeita vai lähinnä puhetta siitä, miten aine vaikuttaa? Tuossa oli ihan kaikki mahdollinen. Aika jännä. Joo. Siis moni mun ikäinen, vielä nuorempikin varmaan, aivan takuulla muistaa ton kirjan. Onkohan tällaiset sallittu enää tämmöiset julkaisut? Meneekö ne sensuurin läpi? Siis en mä usko, että sensuroitaisiin. En mä jaksa uskoa. Joo. Mistä me puhuttiin, mikä aihe meillä oli? Se oli tästä tuntuma treenaamisesta ja siitä, että sä olit löytänyt. 2 minuutissa hormoneja. Me puhuttiin tässä lyhyesti, että ihan siellä lopussa voisi ihan muutaman sanan siitä sanoa. Joo. No kerro sitten vähän, jos nyt haluat tähän aiheeseen niin kuin mennä. Että siis kun sä kävit silloin salilla alkuaikoina ja sä pumppasit sitä hauista ja sit se ei kehittynyt ja sit sä näet jonkun toisen jätkällä se kehittyi. Niin one thing led to another. Kyllä se itse asiassa, kyllä mulla... Heitettiin tikkaa sitten. Kyllä mulla pala kehitti, mutta mutta kyllä mulla sitten jossain vaiheessa tuli semmoinen, että kun oli niin kuin tuttuja, jotka sitten otti miestä vahvempaa, niin kyllä mä sitten siinä jossain vaiheessa kysyin, että mitäs nää on ja mistä mä saisin. Mut se oli, oliko se pelottavaa, oliko se ahdistavaa? Miten toi? Se oli lähinnä niin kuin älyttömän kiehtovaa. Okay. Mutta just sitten sillä tavalla, että jos mä niin kuin nyt saisin puhuttua järkeä niin kuin sen ikäiselle Tomille, niin kyllä mä varmaan opettelisin sen treenaamisen ekana niin kuin kunnolla. Okay. Ennen kuin sitten mitään tuollaisia tekisin. Sitten mä olin sen jälkeen varmaan niin kuin 2 vuotta ihan niin kuin naturaalina tavallaan. Siis sillä tavalla. Mutta sitten se oli taas sitä aikaa, että silloinhan oli, niin kuin, nyt se tämä menee huolestuttavan suuntaan, mutta siis silloinhan oli niin kuin tämä muodissa, että oltiin niin kuin natuja, mutta veettiin niin kuin efedriinia ja glenbuterolia sillä tavalla niin kuin näkkileipää. Ja kun se oli mistä tämä johtuu siis? Tämä? En mä tiedä. Oliko siinä, että haluttiin siis olla tosi kireitä vai mikä on se? En mä tiedä yhtään. Siis varmaan se, että niinku,
että ei haluttu ottaa sitten semmoista riskiä, mutta sitten taas, että miten paljon pahempi riski sydämelle on, kun sä näet niin sykkeet koko ajan, sun on sykkeet jossain satasessa ja sä tärisit jossain niin kuin, elektrolyytit tai helvettiä, sä vet, sulla on päätä särkeä ja joka paikka kramppaa, kun sä vet jotain glenbuterolia. Selitä ihan lyhyesti tämän glenbuterolin efedrinin vaikutusperiaate. No koska siis miksi, mikä se pointti siinä on? Efedrin oli piristävä ja glenbuter oli sitten sykettä nostava tai jotain vastaavaa. Lopuksi en mä tietääks kukaan sitä totuutta, okay. että niinku, kun ainahan puhutaan, että glenbuter oli olisi niinku anabolinen. Mutta sitten taas muistaakseni semmoinen ihan tutkimuskin on, missä se on tutkittu, että se glenbuter oli lähinnä niinku lapraeläimille ollut anabolinen, tai rotille, jolle laitetaan semmoisia hevosen annoksia. Sitä glenbuterolia. Mutta en mä tiedä, se oli sitä kautta se. Mä oon edellisen kerran nähnyt glenbuterolia joskus niinku kisadietillä joskus niinku yli 10 vuotta sitten. Että, ja sama juttu efedriinin kanssa, että kun miettii. Mä en siis edes käytä niinku näitä laillisia piristeitä. Mä en tykkää kerta kaikkiaan siitä niinku rauhattomasta olosta, että niinku pitää suunnilleen niinku, jonkun pitää tankoakin. Niinku, on semmoset niinku pärinät päällä, että mä en niin kuin yhtään pidä siitä. Markus Savolainen on aika avoimesti kertonut hormoneiden käytöstään, eikö vain? Niin eikö hän sitten niin kuin ole myös puhunut näistä piristävistä ja niiden niin kuin... Joo, mutta Markolhan oli sitä asetta kovempia, että mähän nyt en ole niin kuin huumeita. Mistä koskaan... se johtuu, että kehorakentaa menee sitten niin kuin jopa huumeisiin? Mä en tiedä, mitä siinä varmaan kun ollaan sillä tasolla, niin vaikea sanoa. Se on varmaan, kun pyörii väärissä piireissä ja sitten mietit, että oikein sua väsyttää ja sä vet tästä näin. En mä tiedä, onko sitä kehorakentaa nokittanut vai piikittänyt vai mitä, mutta sä tiedät tavallaan, että sulla on 200% treeniteho lisää ja rasvapalaa ja muuta, niin kyllä se on, ymmärrän siis sillä tavalla, että miten joku näkee sen houkuttelevana, mutta se olisi joku amfetamiini, olisi viimeinen mitä ikinä suostuisin käyttää. Olen yhden kerran koittanut pilveä ja mä oksensin siis varmaan 3 tuntia ja mä luulen, että mä kuolen. Ja sehän on nyt niin kuin laillistumassa niin kuin ympäri Eurooppaa. Joo, että ja siis, niin kuin sen puolesta mä sanon kyllä, että mä oon ehdottomasti siis sen kannalla, että se laillistettaisiin. Johtuen että mistä? Johtuen siitä, että mun mielestä ihmisillä pitää olla vapaus päättää. Ja sitten jos mietitään, että jos viina keksitäisiin yhtäkkiä nyt, okei, se olisi mahdotonta, mutta jos sitellaan vähän aikaa, niin se olisi niin laiton kuin ikinä olleen voisi. Eihän se voisi olla mahdollista, että sulla on yhtäkkiä tämmöinen psykofyysisesti vaikuttava nautintoaine, mitä pystyy tekemään kotioloissa. Että joku, että tiede olisi tavallaan niin hidasta, että se keksittäisi vasta vuonna 2016, niin eihän se tulisi kyseeseenkään, että semmoista voisi niin kuin ruokakaupasta hakea. Veät 2 isoa siideriä ja rupeaa tuntua silleen, että vähän hymyilyttää ja vähän rupeaa väsyttää, kun illalla ottaa ja muuta. Mutta kuitenkin jos mietitään, mä oon aina sanonut, että mietitään, miten älyttömästi haittaa alkoholistaan. Mä en siis sitä kannata, että toinen paha korvataan toisella pahalla. Mutta just, että kyllä se taitaa niin mennä, että jos me unohdetaan nämä psykoosihöpinät ja muut kannabiksen käyttäjistä, niin kyllä mä niin kuin itse vilpittömästi uskon siihen, että kannabiksessa on niin kuin loppujen lopuksi paljon vähemmän. Joo. Vähemmän sitten niin kuin näitä niin kuin välillisiäkin haittavaikutuksia, miten paljon viina aiheuttaa pahoinpitelyitä, onnettomuuksia ja kuolemia ja siitä vaietaan, se on semmoinen kyllä, ja sitten sosiaalisissa kanssakäymisissä ympäristö niin lähipiiri useasti vaikenee siitä. Niin, sitä ei niin kohdata sitä asiaa. En mä sitä sano, että se olisi hyvä idea niin kuin vetää jointia ja lähteä selkeä liikenteeseen, ei helvetissä, mutta just että se on vaan semmoista. Kyllä mä uskon, että siihen menee kuitenkin pitkä aika, että en niin kuin Suomessa suostutaan niin kuin edes keskustelemaan asiasta, että mä veikkaan, että joku tyyliin parikymmentä vuotta, mutta kyllä 10 vuotta menee niin kuin täällä. Niin kuin... Joo. Suomessa ollaan vissiin aika konservatiivisia näiden asioiden suhteen. Että... Ollaan joo, ja sitten se on niin kuin semmoinen, mä veikkaan, että se on niin kuin se Ritu ja kumppanit sai peloteltua niin kuin muutaman sukupolven
aikanaan niin kuin, aika lailla niin kuin persettömiksi noilla huumejutuilla. Että tietenkin se on hyvä, että niin kuin koulussa niin kuin valistetaan, mm-hmm. mutta ei se nyt ihan sillä tavalla, että jos make vetää jointin, niin se on tämä ei liity mitenkään joo, sisään sitten sen makeen, kenestä puhuttiin, joo. mutta okei, sanoit, että jos perä vetää jointin. Mm-hmm. Nyt se perä täällä niin, toisen päässä, se ei tarkoita sua. Että se perä vetää sitten sen jälkeen automaattisesti tota piriä ja sen jälkeen... Niin, että se olisi porttihuume niin kuin kaikkeen. Niin, ja sen jälkeen luuli sitten sen lennokiksi. Ja, joo. Mutta ei niin kuin, katselijoille tiedoksi, että mä en niin kuin, halua tietenkään vähätellä ja niin kuin kieltää, etteikö niin kuin, jos on vaikka henkilö tämmöisen niin kuin mielenterveysongelmia tai psykoosi altis, etteikö se kannabis siihen voisi niin kuin myötävaikuttaa. Se on hyvinkin mahdollista. Tai sitten, että jos on niin kuin, valmiiksi semmoinen niin kuin kuumakalle luonteeltaan aggressiivinen, etteikö sitten hormonit voisi siihen psyykkiseen vaikuttaa. Että ne niin kuin missä nimessä niin haluaa sitä vähätellä. Kyllä, että, kyllä. Mut sitten muistatko tämän dokumentin, tämän Bigger, Stronger, Faster, tai jotenkin näin päin? Se oli semmoinen siitä... kolmesta veljeksestä Jenkeissä, jotka, ja yksi niistä teki sen dokumentin ihan leffamuodossa hormoneista, ja se on Netflixissäkin. Se kertoo vaan siitä, että se on niinku sellainen niinku big lie, että niinku jenkit niinku usko urheiluun ja wrestlingiin, ja eat your vitamins and say your prayers, ja se riittää, ja sitten niinku se karu totuus on se, että kaikki jenkkiurheilijat käyttää hormoneita, niin siinä yksi lääkäri vaan sanoo tosi hyvin, että look, if you're a jerk and you take hormones, you're a super jerk. Niin. Et niinku, se ei niinku tee susta jerkkiä, niin. vaan se vahvistaa niitä sun luonteenpiirteitä. Joo. Ja kyllähän siis niinku, voihan niinku sen tietenkin kuvitella, että jos on niinku koko elämänsä ollut vaikka koulukiusattu, sit sä saat yhtäkkiä, sä oot ollut semmonen niinku, ihan niinku semmonen suksipussi, sit sä löydät jostakin jotakin, kaveri heittää sulle 100 anadrolia ja sä väät niitä niin paljon, että sun silmämunat muuttuu keltaisiksi ja veät 30 kiloa semmoista nestepöhölihasta päälle, niin ei se nyt ole niin kuin mahdotonta kuvitella, että sit sellaisessa muodissa niin kuin lähdetään sitten kostamaan kaikki vanhat kaunat. Mutta sitten taas, että se sama henkilö saattaa kostaa ne samat kaunat niin kuin jotenkin muutenkin, että en tiedä. Noi on niin kuin semmoisia jossitteluita, että, mutta niin kuin, jos niin kuin palataan noihin hormoneihin, taas, niin ehdottomasti on kuitenkin sitä mieltä, että kaikille niistä tulee jotakin. Et ei niin kuin, loppujen lopuksi siis harva voi sanoa, että joo, että käytin ja mulle ei tullut mitään. Koska sitten niin kuin ne, yleensä kun porukka juoksee labroissa, niin ne menee aina ja sinne sanoo, että joo, mun maksa-arvot oli hyvät. Että niin kuin, kaikki oli hyvät ja verenpaineet ok. Mutta sitten ne ei niin kuin, ota huomioon sitä, kaikki ei ymmärrä sen mittaa kolesterolia. Mulla itsellä oli esimerkiksi kisadietin päätteeksi silloin 2005, niin mulla oli silloin HDL oli 0,17, kun se pitäisi olla yli 1. Ja LDL oli sitten puolestaan taas niin kuin mennyt viitearvoja niin kuin sinne huonoon päähän. Ja siinä kesti muistaakseni, olisiko ollut puoli vuotta sitten, että se palautui niin kuin sinne niin kuin niihin viitearvoihin ne kolesterolit. Mutta oikein semmoinen juttu, että niin kuin, ei kaikkia kiinnosta. Mitä sivuvaikutuksia muutenkin siis? Mitä ne on ne sivarit, mistä täällä puhutaan? No siis se niin kuin riippuu. Jokaiselle on jotakin. Mm-hmm. Sitä mä oon aina sanonut, että ei voi niin kuin ikinä sanoa, että jotkut on siis sellaisia, että ne saa tosi helposti esim. Aknea. Jollekin lähtee, niin rupeaa tukkoharvinen saman tien. Sitten jotkut on tosi herkkiä estrogeenille. Joo. Mä olin itse siis semmonen, että mähän sain siis sillä tavalla, mulla oli niinku murrosiän jäljiltä, oli jo pikkusen gynekomastia, eli rintarauhasen liikakasvua tällä vasemmalla puolella. Ja olisiko ollut oikeallakin? Mä huomasin siis silloin... Mistä sen tietää, tommosen asian, että sulla on... Mä huomasin siis silloin, kun mähän siis on soittanut ihan junnusta saakka kitaraa ja bassoa ja muuta. Niin mä huomasin sen silloin, että välillä jos mä otin ton basson vähän huolimattomasti, niin se niinku se saattoi kolahtaa johonkin niinku tohon tai tohon noin. Niin se osui siihen kudokseen, se teki kipeätä. Okei. Niin että se on harka vähän niinku nuorella tytöllä. Ei kun mä salilla vielä siinä. Joo. Ja sit kun ekan kerran tyhmäili joskus silloin nuorempana, niin ne oli siis sillä tavalla, että fuck me, että nyt mulle tuli tommonen noin, että tää oli niinku se mitä mä olisin viimeksi halunnut, että
Et, tota, niin, et, et nyt mun pitää... Mitä se tarkoittaa tyhmyy? Mitä se tarkoittaa siis se, että sä niinku, no siis, kyllähän... kun lisäät sitä niinku riskiä saada sen, niin mitä se tarkoittaa siis? No siis kyllähän, eihän sitä voi kieltää, että kaikki niinku, kun käytetään suorituskykyä lisääviä lääkeaineita, niin kyllähän se on tyhmäilyä. Niin, eihän kukaan häilöitti sitä voi kieltää, mutta sitähän se on. Mut tota niin, niin sit multa leikattiin 2004, leikattiin sitten semmoisen niin pienen kananmunan valkoisen verran rintarahaskudosta tuolta vasemmalta puolelta. Et se oli aika massiivinenkin jopa. No siis. Ei se ollut massiivinen, mutta siis semmoinen niin kuin ärsyttävän näköinen. Joo. Ja tota niin, niin ja se meni siis ihan yksityisellä kyllä, että se oli niin kuin, sillä sen ajan liksalla oli kyllä niin kuin aika kiva lohkaisu. Niin, joo. Oli kyllä. Ja sitten se oli paikallispuudutuksessa ja voin kertoa, että se oli varmaan niin kuin, niin kuin kauhein kokemus, mitä olen ikinä kokenut. Että tota, niin, niin, silloin lopuksi mä nousin tota, sitä leikkauspöydältä. Sillä on niin kuin, tullut hiestä, siis ihan siis selkeä siluetti, missä erottu niin kuin kaikki niin kuin raajat ja sormet erikseen siis siitä. Silloin, pieni stressi päällä, semmoinen kauhu. Joo, ja siis joo. Se oli niin kuin, se oli ihan älyttömän tuskallista. Ja sitten kun sitä tota niin, niin, paikallispuudutetta laitettiin niin paljon, niin. Ja kun siinä on, miten se meni, siis se on lidokain, mutta sitten siinä on jonkunnäköinen adrenaliini, mä en tiedä niin kuin minkä, mikä se tarkka molekyyli on, mutta se kuitenkin, niin, niin siinä on niin kuin tietty maksimimäärä. Tästä pystyy laittamaan niin kuin rupeaa sitten niin kuin sydämen syke heittelemään niin kuin sinne sun tänne. Niin tota, kun se rintarahaskudos on tosi semmoista niin kuin rikkonaista, niin sitä on vaikea sitä itse kudosta saada niin kuin mitenkään puutumaan. Eli se niin kuin on tota, käytännössä sen, niin kuin, sen ne skalpelin vedot ja ne haavojen teot, niin ne ei sattunut yhtään. Mut sit se sit, se tota, kaapimaa sitä niin, sun. Se oli siis se oli niinku niin se oli niinku ah, joku sanoikin että se sitten sattuu ja vitusti niinku puudutuksista huolimatta. Eli ja tää on yksi syy miksi jollakin ei koskaan käy, ei uskalla mennä leikkaukseen. Niin, mut sitten just että niin mulla on varmaan niinku kaikki hiukset mitä mulla on koskaan kasvanut päähän, niin mulla on niinku okei okay, mulla on hiusraja niinku varmaan tässä niinku 10 vuoden aikana niinku pikkusen vetäytynyt, mutta mulla on siis ihan niinku partorit sanoo aina, että sulla on ihan äärettömän paksut hiukset ja muuta tällaista näin, että se niin riippuu, että jollakin on elimistössä sitä aromataasientsyymiä, joka muuttaa tosi helposti sitten niin kuin sitä, niin kuin sen tavallaan sen ylimäärän niin kuin mieshormonista, mutta mä en nyt edes yritä niin kuin muistella niitä tarkkoja molekyyliä, koska siis ne meni sillä tavalla, että muistaakseni testosteroni ei muutu suoraan se aromataasin takia, vaan se on metabolisoitunut yhden kerran ja sitten se molekyyli vasta aromatisoituu. Ja sekään ei ole estrogeeni, vaan se oli muistaakseni joku estradioli tai estroni tai joku, joka sitten, niin kuin, jonka se sitten konversoituu niin kuin suoraan sen joo. Aromataasin vaikutuksesta. Mutta noin on siis semmoisia juttuja, että mä joskus lueskelin noita, no, mä olin yhdessä vaiheessa, mulla oli semmoinen hullu kemistivaihe, että mä saatoin jotain farmakologia ja toksikologia niin kuin lukee joka päivä niin kuin joku tunnin tai jotain vastaavaa. Noin vaan niin kuin jotenkin kiehto. Joo. En tiedä miksi, mutta tota, ne oli niin kuin äärimmäisen kiehtovia. Noin ihan siis, että mitä niin kuin elimistön tasolla joo. tapahtuu mistäkin. Joo, nimenomaan siis tästä kemiasta, siis, mitä käytetään urheilusuoritusta lisäämisessä. No siitä ja sitten niin kaikista muustakin, sitten, että miten erilaiset lääkkeet vaikuttaa elimistössä okay, ja muuta. Joo. Kai mä jossakin vaiheessa mietin, että et pitäisikö tota, mä muistan, mä jossakin vaiheessa tota, ostin sen silloisen lääkiksen pääsykoekirjan sen Galenoksen ja yritin sitä sitten opiskella ja lukea, mutta tota, mut ei, en mä olisi ikinä päässyt sisällä, että se vaatii niin paljon sitä fysiikan ja matikan osaamista, että ei niinku millään niinku lyhyellä fysiikalla ja lyhyellä matikalla olisi päästy yhteenkään mihinkään. Eikä muutenkaan, en mä ole semmonen niinku en mä olisi pärjännyt varmaan siellä, vaikka olisin päässyt sisään, niin en tiedä. En usko. Ei musta olisi koskaan tullut lääkäri. Pidetään tähän väliin pieni breikki. Joo. Vedetään happea. No niin. Katsotaan mikä aihe seuraavaksi. Mutta mä haluan palata tämmöisiin niinku tylsiin aiheisiin. Joo. Oli se, että tämä niinku kiinnostaa tosi monta nuorta tällä hetkellä, oikeastaan kokeneitakin, mutta mulla ensin niin kun lähden siitä, että kun sulla on heikko lihasryhmä, mm-hmm. ja
se on mulla vaikka takareisi. Joo. Tai puhutaan nyt siitä, että ei ole rakenteellisesti aivan paskalihasyhmä, vaan että siellä on vain jotain, mitä sä et osaa tehdä oikein salilla. Joo. Miten me lähdetään kehittämään heikkoa lihasyhmää? Miten sä lähdet sun valmennettavaa kaveria tai itseäsi niin kuin rakentamaan siihen, että se heikko lihasyhmä tulisi vaikka vahvaksi lihasyhmäksi? No, mun mielestä niin kuin tärkeintä on se, että se ohjattava niin kuin kokee sen aha-elämyksen, että varsinkin niin kuin selässä. No itse asiassa viimeksi niin kuin mulla on ihan niin kuin tästä niin kuin viikon sisältä on niin kuin semmoinen keissi, jossa niin kuin tosi niin kuin tunnetun tota valmentajan valmennettava kysyy, että voisinko mä katsoa hänen kanssa selän ja että latsien kanssa on ongelmia. Ja se oikeastaan sitten, kun mä tiesin, että kuka se valmentaja on ollut, mä ajattelin, että onko mulla niinku mitään annettavaa. Ja se oli aika yllättävää oikeastaan, että me löydettiin niinku ekassa liikkeessä sitten löydettiin jo, että mä niinku sanoin sille, että hei, että ei sulla ole niinku mitään tämän latsin kanssa ongelmia, että tämä aktivoitu ihan tätä alhaalta asti. Ja, ja se Janno sanoi, että no helvetti soiko, että ei se ole kyllä niinku ikinä saanut tällä tavalla sitä niinku aktivoitumaan. Sitten ne oikeastaan niin meni omalla painollaan sitten siitä se koko lopputreeni, että me joku tunti 15 minuuttia hinkattiin. Ehtiin katsoa joku 8-9 liikettä selällä ja se Janne oli kyllä ihan turvoksissa sen jälkeen, että se oli niin semmoinen varmaan molemmille niin yhtä lailla niin palkitseva. Ja vähän, niin sä opit vähän niin itsekin koko ajan, kun sä neuvot. Onko se silleen, että sä niin kuin hoksaat jostain toisen tekemisestä, tai aivan, että vielä paremmin saa vai... No vai siis, osaatko sä jo kaiken, mikä voi olla siinä aktivoimisessa? Ei, en todellakaan osaa, mutta siis sillä tavalla, että mä haluan niin kuin koko ajan, aina kun mä treenaan ja aina kun mä ohjaan, niin se on niin kuin mulle niin kuin molemmat on semmoisia oppimisprosesseja. Niin. Että ehdottomasti, että mä en niin kuin varmaan ikinä niin kuin haluaisi miettiä, että nyt mä osaan niin kuin treenata täysin tai nyt mä osaan niin kuin ohjata täysin. Joo. Esim. Niin kuin, mähän pyysin sulta, joku 3 kuukautta sitten mä kysyin, että voisiko sen niin kuin meidän Majorsin rintatreenin video, niin voisiko sen deletoida kokonaan sieltä rinnan erikoistekniikat. Niin, joo. Että mä treenaan niin totaalisesti eri tavalla ja mä niin kuin ohjaan totaalisesti eri tavalla, että se oli siis niinku periaatteessa, vaikka niinku tossakin niinku menee niinku tietyllä tavalla, siinä on ihan hyvin toi kyynärlinja auki ja tanko tulee suunnilleen oikeaan kohtaan ja se kannatus on tuossa niinku rintalihaksen päällä. Niinku ton mä niinku opastan tuossa periaatteessa niinku suht oikein, että ne olkapäät otetaan myös alas. Mutta sit kuitenkin niinku, toi pitäisi itse niinku nähdä, että miten niinku pieneltä toi nylkytys näyttää. Eli tässä ei ole, siis tämä on liian lyhyt liikerata. No ei se, ei se liian lyhyt ole, mutta mä en niin kuin halua sitä, että kuka saa niin kuin semmoisen käsityksen, että toi olisi niin kuin se, mitä pitää tehdä. Vaan siis se, että toi on niin kuin just se... Onko tämä tapa se löytää se lihas? Se on just niin. Siis se, että niin. Sä hahmotat se, että tossa se on. Just ja sit sä niin kuin lähdet hakemaan sieltä sen oman niin kuin sen tehokkaan liikeradan. Ja niin kuin se siinä on se pointti. Ja just sitten niin kuin muutkin tuommoiset jutut, niin mä oon niin kuin oppinut ite niin kuin hahmottaa ne uudella tavalla ja sitten niin kuin lisännyt niihin vähän ja ottanut ehkä jotain ylimääräistä pois ja muuta. Ja sitten niin kuin sitä kautta. Mut jos sä summaat vähän sitä, niin kuin, jos niin kuin semmoisia konkreettisia vinkkejä, mitä me voidaan niin kuin ilman sun apua tehdä. Vaikka nyt, niin kuin, että mistä me lähdetään liikkeelle? No jos otetaan se takareisi, joka on monelle tosi vaikea. Joo. Niin se kaiken A ja O on se, että sä osaat hemmetti jännittää sen oman takareiden. Okay. Eli vähän niin kuin joillakin, mitä mä nyt oon huomannut, että niille sanoo, että jännitäpä hauis. Ne välttämättä osaa jännittää sitä hauista. Mm, ja vaan tuo käden ylös. Niin. Joo. Ja ihan niin kuin tälläkin tavalla. Mä oon itse aina luullut, että, niin kuin, että poikalapset oppii 3-vuotiaana jännittää se näitä palaa. Että kaikki oppii niin kuin tekemään se, että miten se tulee, missä kohtaa se hauis, miten se jännittyy ja muuta. Mutta niin ei se sitten kaikille ole sillä tavalla. Niin sama juttu takareidessa, että jos sä sanot, että jännitäpä se takareisi, ja sen pitäisi tuntua kovalta. Mm-hmm. Ja jos siellä onkin vähän niin kuin semmoista, että ei tämä nyt oikein jännitä. Se ei oikein aktivoidu kokonaan. Niin, se on kokonaan vähän niin kuin hankala sitten lähteä sitten sieltä. Että se pitää niin kuin sit alusta asti niin kuin purkaa koko juttu ja lähteä ihan niin kuin perusteista. Ja just sieltä, että millä keinolla sä niin kuin löydät sen,
fiiliksi, että miten se takareisi lähtee sieltä jännittymään. Kyllä. Ja sitten kun se ensimmäinen onnistunut toisto löytyy sieltä, että hitto, että nyt tämä on niinku, että hullua, että tämä on melkein niinku krampin partaalla tämä takareisi, niin kuin siitä se sitten lähtee. Eli hyvin pienellä painolla ensin sitä aktivointia. No siis ei välttämättä hyvin pienellä painolla, mutta siis semmoisella, että se niin kuin, että sä löydät sen lihaksen sieltä. Tässä on muuten juttu, mitä näkee tehtävän. Onko toi semmoista aktivointia just niin kuin treenin alkuun, että no siis, nostetaan vartaloa ylös takareisien varaan? On. Toihan on siis ihan mainio liike. Ja en ehkä itse lähtisi, koska toi, niin kuin toikin vaatii yllättävän paljon sitten, että jos sä sanot semmoiselle, joka on niin kuin kuukauden treenannut salilla, että teepä tommonen liike ja näytät sen vaikka itse siinä marakattina ekana, niin kuin se rupeaa tekemään, niin toskin kuitenkin niin paljon niitä muuttujia, että sä joudut aika tarkasti katsomaan, että kun sä sanoikin, että ei tää nyt niin kuin ihan takareisille mene. Että ei toi, niin kuin, toi on hyvä liike, mutta toi on missään tapauksessa niin kuin helpoin mahdollinen liike. Sitten siinäkin, että missä asennossa sä pidät kroppaa ja muuta, että sä löydät, että ei välttämättä niin kuin, kropassa on vielä niin, niin paljon siis löydy sitä potkua, että sä pystyt pitämään tommosen asennon, mikä tossakin oli niin kuin tossa äskeisessä. Koet sä muuten, että naiset löytää helpommin lihaksia kuin miehet? No se vähän riippuu. Se ei, niin kuin, ei mun mielestä tolle ei voi sanoa. Ei voi sanoa tolla tavalla. Ei mun mielestä. Että mä oon niin kuin ite todistanut siis ihan niin kuin sormet pakaralla sen, että kun Mimmi tekee hip thrustia Smithissä, sillä että sillä on 20 kiloa molemmissa päissä, ja sitten vielä se Smithin paino, niin on todistanut sen, että se pakara ei tehnyt yhtään helvetin mitään. Ei, niin kuin, ei kerta kaikkiaan mitään. Siis siellä ei ole niin kuin mitään jännitystä, vaikka niin kuin miten yritti niin kuin tökätä, että niin kuin jännitä se pakara, niin ei se niin kuin, ei sinne tunnu yhtään mitään. Ja niin kuin se on... Eli se tuli jollain aivan muulla vipuvarrella ylös sitten kuin pakara. Joo, se tuli siis sillä tavalla, että se hanuri laskettiin niin kuin lähelle sitä lattiaa, ja sitten sitä itse niin kuin lantion työntöä tehty tarpeeksi. Miten te ratkaisitte tätä esimerkiksi ton? Miten te saitte sen perseeset aktivoitumaan siellä? No, tää oli vaan siis semmonen niinku... Esimerkki niin, että mitä on. Niin, siis tää on niinku konkreettinen, tää tapahtui siis oikeesti, mutta sitten justi, että sitten niinku tää kyseinen henkilö ei niinku siis, tää oli vaan niinku tämmönen niinku kahden minuutin, että miten tää tehdään. Joo. Ja sit se niinku jäi siihen, mulla oli oma treeni muistaakseni kesken siinä tai jotain vastaavaa, että mä sitten vaan sanoisin, että se pitää lähteä niinku eri tavalla, että se pitää niinku yrittää niinku pienemmillä painoilla siinä tapauksessa ja niinku löytää se perse siellä ekana, niin kun lähtee niinku rykimään niin isoilla painoilla. No jos jatketaan, jos tulee vielä ajatuksia ton suhteen, niin lisää siitä, mutta... Joo, mulla tulee yksi tietenkin sama. Ja sitten niinku selkätreenissä näkee tietenkin paljon siis semmoista, että erityisesti nämä niinku vaakatasossa vedettävät liikkeet. Mm-hmm. Ja sitten vaikka hyvä esimerkki on tuettu T-kulmasoutu. Mm-hmm. Siinä on siis semmoinen liike, että jos sä lähdet vetämään sitä liikettä väärässä asennossa, niin se ottaa hyvin vähän sinne niin kuin kokonaisvaltaisesti selälle. Et se, niin kuin jokainen saa menemään se epäkkäille ja hauiksille. Mutta just, että noin niin kuin tietyt jutut pitää olla niin kuin hyvin kunnossa. Eli niin kuin siinäkin liikkeessä, niin mitä ekana pitää tehdä, niin saada se rinta pompahtamaan sieltä oikeasti niin kuin ylös. Mm-hmm. Tai niin kuin pystyy. Se, että sun rinta on tässä asennossa, niin sehän tarkoittaa sitä, että ne hartiat on vedetty taakse ja painettu alas. Eli mä aina sanon, että siinä liikkeessä niin tehdään semmoinen esiaktivointi. Eli napataan kahvoista kiinni ja sitten aktivoidaan noin selän pitkät noi lihakset. Ja työnnetään se rinta, sori jos meni lihas väärin, mutta siis niin kuin selän ojenta ja ojentaa lihakset sillä tavalla, että siihen selkään tulee kaari, sit sä työnnät sen rinnan ulos ja samalla sun olkapäät menee taakse ja painuu alaspäin. Tavallaan, että sä jäkität kahvoja ja tätä koko käsivartta niin kuin hartiasta lähtien ja sä painat niitä kohti sun niin kuin sinne, missä sun jalat nyt onkaan siellä. Ja sillä tavalla sä saat niin kuin valmiiksi jo, sulla on semmoinen asento, että se latsi on jännittynyt. Just näin. Eli tuo leveä selkälihäs, siellä on jännitys päällä. Ja sitten kun sä lähdet siitä vetämään, siitä asennosta, niin sehän menee saman tien sinne. Eli tää pois. Niin, eli, ja sitten se lähtee eli, mahdollisesti väärällä raiteella. Mä oon itse huomannut, että niinku yli 45-vuotiaat semmoiset insinöörin näköiset herrasmiehet, niin
ne tekee kaikkein kovimmalla painolla sen liikkeen. Kun ne lämää niitä levyjä, niin se saattaa 5-60 kiloa olla siinä laitteessa. Ja sit sinne mennään ja laitetaan vielä jotkut remmit ja oikein voimien tunnossa vetää ja se rinta jää kuopalle tänne. Sillä liikkeellä ei periaatteessa niinku mitään mahdollisuutta tässä niinku mennä muualle kuin hauiksille ja epäkkäille. Ehkä vähän taka-alkapääkin niin vahingossa vaan. Eli selässä on niinku paljon niinku tommosia, että tota, jos se liikerata ei ole niinku visuaalisesti oikea, niin se, että et sä pysty niinku, vaikka sä ryskäät niinku 5-tosia tai 5-toiston sarjan teet niinku huolella, niin jos se niinku lähtökohtaisesti menee jo väärälle lihakselle, niin se on fyysinen mahdottomuus, anatominen mahdottomuus, että sä saisit niinku semmoisella tekniikalla selkää yhtään mitään. Tästä päästään aiheeseen, joka ei näköjään sitten ole niinku aloittelijoille pelkästään, vaan myös semmoisia ihmisiä, jotka on käynyt vuosikausia salilla. Mut mitkä ne yleisimmät virheet, mitä aloittelija tekee salilla? Ja miten ne voisi niinku tunnistaa itsessään omassa tekemisessään? No, mä sohasen varmasti nyt ampiaispesään, mutta paras tapa saada aloittelija tulee sillä tavalla, siis paras tapa on tehdä aloittelijalle sillä tavalla, että se ei koskaan tule enää salille. Ottaa ekana treeninä jalat ja laittaa tekemään vapaata kyykkyä. Ja se on siinä. Se fiilis, jos sä niinku pelaat jotain peliä, niin ethän sä jumalauta aloita sitä loppupomosta tai siitä, että sulle tulee niinku joka paikasta vittu vihollisia niskaamaan. Sä ekana hiivit jonkun puukon kanssa ja fuck, että tuolla on vihollisen sissiä, että puukotetaan sitä tai ammutaan se jollekin niinku sillä perus 9-millisellä ekana. Ei sulla niinku heti ole tietkä niinku koko arsenaalia siellä käytössä ja sulla ei tule heti niinku 400 vihollista niin kuin samaan aikaan niskaa. Oppimiskäyrä. Ja kun sä pikkuhiljaa aloitat helpommalla liikkeellä. Mä tiedän, että tosi moni niin kuin semmonenkin valmentaja, jota mä kunnioitan niin kuin suuresti. Esimerkiksi varmaan niin kuin joku, otetaan Markku Tikka. Markku varmasti sanoi, että ekana se kyykky haltuu. Mä sanoin, että se on tapauskohtaista. Mä voisin ekana lähteä siitä, että otetaan vaikka ekana, lähdetään jollakin hakkikyykyllä ottaa sitä perusvoimaa jalkoihin, koska siis siinä tulee helposti semmoinen fiilis, että se henkilö miettii, että onko tämä jumalauta näin vaikeeta. Et kun sä aloitat sitä kaikkein vaikeimmasta liikkeestä, kun sun pitäisi mun mielestä aloittaa niinku suhteuttaa ja skaalata vähän sitä oppimiskäyrää. Että kaikkia ei laitetakaan, okei, jos on semmoinen jannu, että sä tiedät, että sä on harrastanut vaikka crossfittia vaikka 2 vuotta tai jotain muuta, niin sehän saattaa olla, että se osaa kyykätä paremmin kuin sä. Niin kuin, jos mä lähtisin jollekin painonnostajalle opettaa kyykkyä, niin se veisi mua niin kuin litran mittaan. Vaikka mä itse niin kuin pidän, mä oon niin kuin ihan siis, silloin kun tehdään vapaata kyykkyä, niin mä oon aika kyykkynatsi siis siinä mielessä, että mä kannatan henkeä ja vereen sitä niin kuin olympianostajien kyykkyä, missä oikeasti ollaan niinku, missä on selkä niinku lähelle pystyasentoa. Kyllä, kyllä. Ja sitten taas niinku, mun mielestä se on lähinnä niinku huvittavaa, että miten sitä niinku semmoista sikakyykkyä, mitä moni podari tekee, missä mennään niinku ylävartalla lävähtää tällä tavalla. Sitten ollaan niinku perse pitkällä tällaisessa niinku V-muotoisessa asennossa ja luullaan, että nyt niin, että luullaan, että me ollaan joo, niin. Että eihän tuossa niinku, mitä syvää tuossa nyt on. Toi on niinku selälle varmaan niinku tosi raju liike, mutta kyllä mä niinku liputtaisin tuon niinku ensimmäisen ton niinku painonnostokyykyn. Tai siis tässä tapauksessa nyt nimetty olympiakyykyksi, niin sen puolesta ehdottomasti, että kun tehdään vapaata kyykkyä. Eli nyt mä oon salilla, mä oon 19V, 18V, mulla on ehkä vuosi treeniä takana alkanut vähän voimatasot kasvamaan ja vähän kilpaillaan kavereiden kanssa. Miten mun pitää tehdä, että mä opin pois, jos nyt kuitenkin ajatellaan kehorakennusta. Voimanostokeskustelut voi jättää jonkun muun numeriksi, jotka tietää siitä enemmän. Joo. Niin mitä sä niin kuin lähdet tekemään, siis niin kuin mitä mä itse voin tehdä sen asian suhteen? Minkä asia? Että mä en tee väärin seuraavat 5 vuotta salilla ja sitten totea, että mä en ole kehittynyt. No siis sitten tietenkin niin kuin tokihan niin kuin pitää lähteä perusteista. Mutta se, että ei se peruste välttämättä ole se, että sä varsinkaan niinku ihan aloittelijana, niin en mä laittaisi ekana sitä, että nyt tehdään 10 sarjaa vapaata kyykkyä, vaan voisi olla, että, niinku, että otetaan, että katsotaan ekana, nyt otetaan vähän niinku fiiliksiä, että miltä tuntuu, kun me tehdään jalkoja, ettei se ole semmoista, että sitten niinku
kuljetaan niin kuin kainalokepeillä seuraavat 5 päivää mm-hmm. ja mietitään, että ei helvetti. Että, kun se on, siis, se on aikamoinen shokki, että jos me laitetaan tekee vaikka niin kuin jollakin niin kuin 40 kilolla kympit päihin, sit vaan tehdään. Sitä näkee paljon, että ikävä kyllä tuossa niin kuin Powerfitilläkin, niin sielläkin näkee väliä sitä, että keskitytään siihen kannustamiseen ja tsemppaamiseen. Ja selkeästi on sitten niin kuin semmoinen valmennettava, että jota tarvitsisi niin kuin keskittyä enemmän siihen, niin kuin, että se saadaan turvalliseksi. Ensinnäkin se tekniikka. Että se ei ole semmoinen, että se rasittaa kohtuuttomasti vaikka alaselkää tai polvia. Että ne niin kuin ekana kuntoon ja sitten lähdetään niin kuin rakentamaan just taas niin. Sitä. Mutta niin kuin edelleenkin niin toi niin kuin, että mä en kannata jokaisessa tapauksessa en kannata sitä kaikkein vaikeinta liikettä ekana, niin se on vaan mun mielipide ja se on yksi mielipide monen joukossa, että en mä näe mitään väärää siitä, että lähdetään, että otetaan vaikka ekassa jalkatreenissä ikinä, niin otetaan vaikka pikkusen jalkaprässiä hyvällä tekniikalla ja sitten vaikka reisiojennusta ja vaikka hakkia. Mm. Ei se ole mikään synti. Se, että jos joku sanoo, että ei kun eka vuoden sä pyörittelet atlaskiveä tästä näin niin kuin salin päästä päähän ekana niin kuin pääset niin kuin katsomaankaan jalkaprässiä, niin se on sitten se toinen tapa, lähestymistapa siihen. Ja kyllä niin kuin molemmilla varmaan pääsee sitten niin kuin loppujen lopuksi sitten hyvinkin pitkälle. Ja voi olla, että se toinen tapa on parempi. Mm. Mutta just sitten, että jos mä rupesin harrastaa hiihtoa ja mulle löytyisi ne sukset ja sanottaisiin, että nyt meidän eka juttu on, että hiihät 50 vapari, anna mennä. Kyllä mä varmaan sanoisin selkeä, että voi jumala, että mä ikinä haluan niin kuin okei, tuo hiihto on ehkä vähän paha. Mikä voisi olla tuommoinen vastaava, että missä mä en haluaisi välttämättä aloittaa heti sitä? Varmaan joku kamppailulaji, että otappa tuossa nyt sitten matsi vähän kokeneemman kanssa. Ja niin, sulla on hemmetisti niin, voimaa olla, ja sitten sä väännät omat nivelet poikki. Että, niin, voisi olla joku tuommoinen. Tekninen laji, missä voi pelata myös voimalla, mutta sä käytät liikaa voimaa ja sitten jotain menee rikki. Niin. Tuosta voimasta tuli mieleen, koska mä aina siitä... Tiedät mun salihistoria, sä oot ollut niin kauan kuin mä oon käynyt salilla, niin sä oot mut suurin piirtein tuntenut, ainakin Meijorsia ajoista lähtien. Ja mä oon aina ollut sellainen niin voimarunttaa, ja me ollaan aina puhuttu siitä, että milloin mä niin opin siitä pois. Mutta sitten kuitenkin voidaan ajatella, että siinä on jotain hyötyä ollut, että on niin kuin lähtenyt tuloshakuisesti treenaamaan, ja ehkä se tekniikka on sitten pikkuhiljaa sieltä tullut. Miten sä kuitenkin sanoisit, niin kuin, että miten niin kuin sä rakentaisit... Sulla on niin kuin täysin niin kuin kehittämiskelpoinen kaveri, joka tulee ensimmäistä kertaa salille, niin minkälaisena, miten kauan rakennetaan tämmöistä perusvoimaa, ja totta kai ajatella, että tekniikat on kunnossa, mutta milloin sitä lähdetään hakemaan sitä tuloshakuisuutta, vai lähtisit sä heti niin kuin rakentaa sitä todella teknistä ja lihaksella treenaamista, vai onko sille paikkaa sille sellaiselle tuloshakuiselle treenaamiselle, millä ehkä tekniikka kieltämättä vähän saattaa hajota, mutta et voimaa tulee, hermotusta tulee lisää. No toi on sitten taas niin, että mitkä ne tavoitteet on. Mm. Meille kirjoitti, oliko se Tika Markku, joka kirjoitti tuohon ProPodiin, niin kirjoitti, vai mä en enää Jukka, mutta kuitenkin siis semmoinen, niin että se ei ollut niin kuin mun kirjoittama, eli sen voi silloin siinä tapauksessa ottaa jopa vakavasti se artikkeli, mutta mä oon itsekin niin kuin liputtanut, että on olemassa, niin kuin aina puhutaan, että progressio, että se on se tärkeä juttu. Ja moni ajattelee, että se on joko enemmän rautaa, enemmän toistoja, tai sitten mikähän se kolmas? Laatua ehkä. Niin. Mutta just siis se, että niin kuin mun mielestä on olemassa semmoinen, kun kaikki mun mielestä aina puhuu, että joko enemmän toistoja tai enemmän rautaa. Mm. Mutta mä oon liputtanut niin pitkän aikaa, niin kukaan olisi niin puhunut, niin kuin, tai ainakaan, no, mä en seuraa kovin tarkasti noita, mutta siis just, että mä oon liputtanut sen puolesta, että se progressio voi myös olla sitä, että sä teet laadullisesti parempia toistoja. Kyllä, ja muistaakseni mä taisin kirjoittaa siitä, just kun tossa mä niin yritin, niin mä tein tämmöisen kuntosalisanaston indeksin. Joo, mä olen siis lukenut to. Saa muuten sanoa, jos siellä on virheitä, niin koska tämä me olin ihan yksin tämän rakentamaan. Joo, siellä lukee viimeisenä jo laadullinen progressio, joo. Niin tästä mäkin luin, ja siitä löytyy ihan jotain artikkeliakin. Joo. Mutta siis niinku, mua sanotaan, että niinku, tuntumahomoilija, tuntumatakamaa ja muuta. Mm. En mä tosta loukkauksena, mutta just itse, että tokihan siis sillä tavalla, että ei se niinku...
mä en ole ikinä mä sanonut tämän niin monta kertaa, että se ei tarkoita siis sitä, että treenataan tuntumalla, että meidän pitäisi ottaa niinku kilon tota käsipainot, tehdä niillä vaikka maailman loppuun asti. Niin, joo, että joo. Tehdään 50 toista. Välillä muuten tuntuu, että ihmiset... Tai sitten jotain niin kuin 5 kilon käsipainolla pystypunnerossa tai muuta. Ei se ole sitä. Välillä tuntuu muuten, että ihmiset haluaa väkisin ymmärtää vähän, mitä sä sanot. Koska se on siis sitä, että et sen jälkeen, kun se liike on oikeasti, se on hallussa täällä ja se on hallussa täällä, niin kuin selkärangassa, ja sä tiedät sen teoria, että minkä takia sä teet sen liikkeen, niin kuin sä teet, niin sitten on taivas kattona. Et se on ihan turha niin kuin ruveta jotain. Mä oon sitä mieltä, että jos sä vedät alataalia vaikka, saada sitä kahvasta kiinni ja saa runttaa tällä tavalla. Sä vedät niin kuin näin. Sä näet niin kuin, tiedätkö, niin kuin viidakko linnulta, kun sun pää menee joka kerta näin. Ja sun rinta on tällä tavalla, kun sen pitäisi olla tällä tavalla. Ja sun vedät kahvan tänne ylhäälle, kannatus on epäkkäällä, ihan tuolla yläisellä lihaksilla, kun sen pitäisi olla täällä, jolloin sun epäkäs on rentona ja sitten selkä niin kuin muuten aktivoituneena. Niin on se nyt mun mielestä niin kuin vähän turhaa lähteä niin kuin tekemään sitä, hakee niin kuin väärällä tekniikalla. Niin, koska sä haet tuloksia. Niin. Ilmeisesti niin kuin kaikki niin kuin olettaa, että et totta kai sä osaat tehdä sen niin kuin hyvällä tekniikalla. Että kaikkihan nyt osaa. Että otat vaan tangosta kiinni ja vedät, niin sehän menee automaattisesti. Mutta jos niin olisi, niin ei kukaan tulisi koskaan, niin kuin, joku niin kuin hemmetti 5-10 vuotta treenannut tulisi koskaan, että hei, voinko ottaa selkää? Että mulla on ollut, niin kuin hankaluuksia, että mä oikein saa tota ja tota aktivoitua. Mä olisin niinku ton ammatin suhteen niinku työtä, ei mulla olisi niinku ketään, jos se olisi vaan niin yksinkertaisesti, että otat vaan kahvasta kiinni ja vedät. Vähän niin kuin se legendaarinen maastaveto-ohje, että maastaveto on helppo, että otat vaan tangosta kiinni ja nouset seisomaan. Mutta sitten, että siinä on paljon muutakin. Siinä on paljon muuta. Mä yritän tässä summaa sun ajatuksia siitä, että mä ehkä niinku ymmärsin tästä sen, että, siis niinku, että se voima ja tietty tulosakus, jos sä et uskaltanut ihan suoraan vastata siihen, mutta että siinä on se lieveilmiö, että jos se on liian paljon sitä pakan seuraavaan vaiheeseen menemistä, niin siinä alkaa liikaa kärsiä suoritustekniikkaa, ja sitten siinä ei oikeastaan enää treenata sitä kohdelihasta. Mut just sitten sen jälkeen, että kun sä katot, että sä tiedät itse sen, että jumalauta, nämä menee hyvin, nyt tämä on tässä näin. Jokainen toisto niin tuntuu siitä, että rinta repee ja miettii niin kaikki hirveä pumppi olkapäässä. Ja miten tämä jalkaprassi menee pelkästään reisille eikä enää alaselälle laisinkaan. Ja nyt on kaikki niin kuin, mahtavaa. Niin totta kai siis, niin kuin siinä vaiheessa sä oot jo niin kuin, toivottavasti jo hyvässä vaiheessa niin kuin menossa niitä edellisiä rauteja kohti. Joo. Jos sä oot niin kuin, ikinä niin kuin, tehnyt, mulle tulee paljon siis semmoisia, että jotka on niinku ryskännyt hirveillä romuilla. Ja no hyvä esimerkki on se tuettu T-kulmasoutu. Et semmoiset jannut, jotka on tehnyt vaikka vielä 60 kilolla sitä liikettä. Mm-hmm. Ja sit me tehdäänkin se sillä tavalla, että me puretaan ihan kokonaan. Me otetaan kaikki painot pois. Ja sit niinku ihan palalta kootaan se liike uudelleen. Ja sit lähdetään vetämään. Laitetaan se vitonen tai kymppi siihen koneeseen. Sit me aktivoidaan se selkä. Otetaan rinta pystyy, hartiat laskee, sen myötä laskee taakse, painuu alas. Sen jälkeen sä vielä teet sen aktivoinnin. Sä jäkität täältä näin hartioista lähtee ja tunnet, kun se latsi leveä selkälihas tuolla aktivoituu. Sitten kun sä lähdet vetää siitä, niin se on monelle ihan älytön fiilis, että koko selkä, se oikeasti jumalauta se soi, kun se niin kuin silmissä oikeasti näkyy täällä. Nyt mä löysin sen, joo. Mutta kyllä mä niinku niille ihmisille sanon, että katokki, mä oon joillekin sanonut, että katokki, että sä et tee kympillä enää tätä liikettä sitten 3 kuukauden päästä, kun mä näen sut täällä seuraavan kerran. Et mä, niinku, mä haluan, että ne menee kohti niitä edellisiä, niinku, hyvällä, paremmalla tekniikalla kohti niitä niinku, niiden ns. Niinku vanhoja kyllä. painoja. Kyllä, kyllä. Editoi toi pois, mä en tykkää, kun mä teen vahingossa, että ei tarvitse editoida. Mä en tiedä, vastasit sä omalla tavallaan ihan samaan kysymykseen, mikä oli tässä alhaalla, että kun aloittelija tekee tiettyjä virheitä, joka nyt voidaan summata olemaan, niin just se, että vähän liian isot painot ja huono suoritustekniikka, niin entä sitten niin kuin, mitä virheitä se kokenut kaveri tekee? Eli kokenut kaveri on jo saanut jonkinnäköisen lihasmassan, ja niin. Onko se vaikeampi tapaus esimerkiksi opettaa kokeneelta pois siitä tekniikasta? Tietyissä tapauksissa ehkä joo, mutta niin kuin mä sanoin, että kokeneen treenaajan suurin virhe on se, että ajatellaan, että se on siinä, että ei kukaan voi opettaa. Aivan. Niin, tavoilleen kangistunut. Joo, siis ja niin kuin just, että kun näin on aina tehty ja muuta, ja
sitten niinku kysyi, että no vittu, okei, sä oot aina tehnyt pressin sillä tavalla, että et sä käytät siinä vyötä ja sä otat sillä tavalla, sä otat sen kelkan niin alas, että sulla sattuu alaselkää. Ja sä joudut melkein käyttää jääpussia, kun sulla niinku juilii niin paljon alaselkää, että et voisiko siinä olla joku niinku toinen lähestymistapa, että mitä jos sä ottaisitkin vaikka niinku 90 kulmaan sen tota kelkan. Ben Pakulski itse asiassa demonstroi yhdellä videolla, mä oon joskus tota niin ollut. Katsotaan se, puhetta. Joo. Niin se demonstroi sitä just, että mitä niin, se kertoo sen anatomian, sen mekaniikan siihen, että mihin asti se jalkaprassi kelkka, niin kuin, mitä alemmas sitä ei kannata laskea. Joo. Mä en yhtäkkiä nyt muista, että no siinähän se on eka linkki. Niin tota. Tää video on ihan kuin me oltais jonkun utin tai joo, niin, niin itseasiassa taisi olla. Joo. Mutta tota, näköjään paikkansa, monet muutkin ovat tätä kattoneet. Eli onko tässä nyt se maksimi, mihin sitä tarvitsee viiä? Joo, tai siis se riippuu ihan, se on ihan henkilökohtainen, että siihen vaikuttaa niin, niin moni juttu. Mutta just se, että tota, niin, kun noi monot on saatu oikealle kohdalle tohon tota, levylle, ja sitten lähdetään sieltä etsiä se, niin se oikea kohta, tai siis se just niin itselle sopiva kohta, että mihin se otetaan se kelkka, niin kyllä se aika usein on toi 90 polvikulma, mihin se tulee. Ja sitten se on niin kuin sattumaisin niin aika lailla, niin kuin kun sä mietit, että mikä ero siinä, että jos sä tiputat ton prässin syliin, otat sen vastaan, niin kuin sulla on palkeet ihan täynnä, tämä on vähän vaikka 10 kiloa ylipainoa, niin kuin mulla, niin otat sen reisillä kunnolla vastaan. Ja niin tota, sä et tee siinä mitään työtä tavallaan, että se on niin kuin, vaikka sä kontrolloit sitä, mutta sä kuitenkin teet siinä loppujen lopuksi vähän niin kuin vähemmän työtä sillä lihaksella, kun sä vaan päästät sen sinne alas. Sitten saatat hyvät niin kuin sellaiset iskuvaimen jousitukset sieltä alhaalta. Ja sitten saat siinä vaiheessa, se on pakaralla voimakkaasti. Ja sitten sun alaselkä rupeaa toisto toistolta, vaikka sä et itse sitä huomaa, niin sinne rupeaa tulemaan se vihlominen. Niin tota, moni ei ajattele niin kuin sitä. Mä en tiedä yhtään vastaanko mä siihen kysymykseen, mitä vastaat, eli kokeneen virheitä. Niin, moni ei niin kuin tajua sitä, että miten paljon sä joudut tekemään siinäkin työtä, että sä pysäytät sen liikkeen kesken niin kuin tavallaan niin kuin siihen 90 polvikulmaan. Se ei ole helppoa, se on yllättävän vaikeeta. Kaikkein niin kuin konkreettisimman se huomaa varmaan hakissa. Että jos sä otat hakin, jos sä oot aina tottunut ottamaan sen niin kuin katsomaan, että joo, Tom Platzi teki tälleen, että sillä oli vaan niin kuin pelkät varpaankynnet sinne levylle ja sitten ne oli niin takana ja sitten se oli tässä asennossa. Niin, hei, oikeasti 99,9% ihmisistä, mukaan lukien me ja kaikki, ketkä tätä videota katsoi, niin ei ole ton platseja. Tämä jätkä oli mutantti. Ja platsihan oli siis, se oli niin, että niin ei tämä kaikille toimi. Okei, on, niin kuin, onneksi olkoon, että jos joku on löytänyt tällaista tekniikasta, missä niin kuin, tota, niin polvikirurgit, kun ne katsoo tätä, niin ne sanoo, että good. Toi on mun asiakaskohta. Joo, kyllä. Mutta tota, niin, kyllä nämä on niin semmoisia äärimmäisyysjuttuja, että tämä jätkä oli aikansa ehdoton huippu. Et, jos joku ajattelee, että on niin oma aikansa ehdoton huippu, niin sit nämä voi olla ihan hyviä juttuja, mutta kyllä niin kuin löytyy monesti siitä niin kuin yllättävän paljon enemmän saa sille etureille, kun se lasketaankin se kelkka vaan sitten siihen asti, että me tavallaan me tehdään ylimääräinen työ siihen, että me pysäytetään se helvetin kelkka niin kuin siihen 90 kulmaan. Sitten kun se vaihtaa sen suunnan saman tien, niin se on yllättävän kova polte siellä jalassa. Niin, just siis semmoisia, että niin kuin kannattaa aina miettiä, että voisiko tämän tehdä paremmin. Ja niin kuin, just siis se, että niin kuin tavallaan niin kuin ei uskaltaa haastaa aina itsensä. Mä en itse koe todellakaan, että vaikka mä niin kuin sen niin kuin tiedän, että mä oon niin kuin omissa treeneissä päässyt niin kuin paljon eteenpäin ja omissa ohjauksissa kanssa, mutta mä haluan koko ajan paremmaksi niin kuin molemmissa. Mä haluan niin kuin oppia siihen, että mä pystyn havainnollistamaan mun ohjattaville paremmin, miten ne tekee ja minkä takia ne tekee. Ja just sitten sen, että mun pitää niinku itse tietää, että niinku se, että minkä takia toi teho, minkä takia toi tuntuu eri tavalla. Mun niinku se pitää tavallaan hahmottaa. En mä pysty kaikkia perustelemaan. Ei niinku, mun pitäisi olla tiedätkö, fysioterapeutti tai muuta vastaavaa, että mä pystyisin sanomaan, että et niinku, mikä mekaniikka tuossa on takana. Ja tota, no, mutta niinku, mä oon niinku kehittänyt
kehittänyt, kuunnellut viisaampia ja niin kuin sit siinä mielessä niin kuin tavallaan niin kuin pystynyt itse kokeillut paljon. Ja sillä tavalla mä oon niin välttänyt sen suurimman kokeneman treenaan ja sudenkuopan, eli sen niin kuin paikalleen jääminen. Eli just se, että tota niin että ehdottomasti pitäisi olla niin kuin aina valmiina, jos niin kuin kokee, että hitto, että toi jätkähän tai toi tyttöhän tietää, mitä se puhuu, niin kannattaa kuunnella. Enkä mä tarkoita, että mä olisin semmoinen, että mua kannattaisi kaikkien kuunnella, mutta just siis sillä tavalla, että mä oon ehdottomasti, niin kuin, tiedätkö, korvat tällä tavalla ja silmät näin, että kun kyllä, mä näen, että hitto, että vaikka tuolla Powerfitillä, niin siellä treenaa niin kuin muutama tämmöinen niin kuin mimmi, jotka vetää ihan siis puhdasta niin kuin olympiapainonnostokyykkyä. Kyllä mä hyvin tarkasti katon välillä niitä liikeratoja, että hetkinen, että miten sinne polvet aukeaa, että mihin suuntaan. Ja, niin kuin, kerran kävin sanomassa, että vitsi, että oikein niin kuin, tulee ilon kyynä. Niin kuin, joku tekee niin kuin, näin hienosti kyykkyä, kun ne on niin täydellisiä ne niiden suoritukset, että niin kuin, sniff, se on hienoa katsoa. Niin kannattaa niin kuin, tavallaan mennä niin kuin, oman niin kuin, lajin ulkopuolellekin välillä ja katsoa, että miten noi ketkä on... Niin kuin, ketkä tekee pelkästään sitä, että miten ne saa sen selän pysymään noin pystyssä. Kyllä, kyllä. Ihan pakko kysyä välikysymyksenä semmoinen, mikä kaikkia kiinnostaa, että onko olemassa semmoinen niin kuin toivoton tapaus? Että on niin pitkä mies, että se lihasmassa ei kasva, tai on jotain ongelmia hahmottaa sitä lihasta ja hermottaa sitä lihasta. Että onko olemassa se tietty ryhmä, joka ei vaan tule koskaan onnistumaan salilla? No on siis niin kuin, jos lähdetään ekana niin kuin tommosista niin kuin anatomisista poikkeavuuksista tai siis sillä tavalla, että oli ne sitten synnynnäisiä tai itse hankittuja, niin aika paljon vaikuttaa niin kuin se, että missä kunnossa sun selkäranka kautta niin kuin liikkuvuus on, että jos sä oot niin kuin tässä asennossa ja sulle sanoo, että työnnäpä se rinta tota niin ulos sieltä ja se tulee niin kuin noin paljon. Onhan se nyt aika lailla selvää, että sä ajat aika paljon sitä paitsi. Että tota niin, tai sitten, että sulla on kaularangassa niin kuin semmoinen niin kuin viidakkolintusyndrooma, että sä oot koko ajan tässä asennossa. Mm-hmm. Se on tullut jostakin, niin on mulla niin kuin ollut niin kuin muutamia semmoisia asiakkaita, joille mä oon sanonut, että hei, mä en pysty sua auttamaan vielä. Että sun pitää hoitaa tää kuntoon, että me tota... Me OMT-fyssarille tai OMT-fyssarille tai osteopaatille. Ja tota, et kerro, että sulle sanottiin tällaisia, että sun tota, mahdollinen tuleva coachi haluaa sitten sun rintaranka katsotaan kuntoon. Ja monilla niin kuin saattaa olla, että hieronta auttaa pelkästään, että pienet rintalihakset on tota, ihan niin kuin tuhannen. Sori, jos näytin väärin kohtaa. Joku katsoo, siinä kohtaa ei ole pieni rintalihas. Niin kuitenkin, niin, että jos ne on niin kuin ihan niin kuin tuhannen tukossa ja olkapäät vetää koko ajan näin, niin se on sama. Mä oon niin kuin monta kertaa käyttänyt tällaista vertausta, että mä niin kuin tiedän sanoa sille ohjattavalle, että sulla on niin jäykkä rintaranka, sulla on niin eteenpäin vetävä toi ryhti. Tämä on nyt sama juttu, että jos sä menisit niin kuin ottaa joltakin niin kuin vaikka karting-tunteja ja tota... Sulla on pari kaveria siinä. Ne kaksi kaveria saisi semmoisen auton, jossa toimii alusta ja niin kuin muut niin kuin jousitukset ja mitä niissä nyt on niin toimii hyvin. Sitten sä niin kuin saisit sen karting-auton, jossa on jotain, että siinä on vaikka rengas vähän vintturallaan tai mitä se nyt voisi olla alustassa jotain vikaa, että se niin kuin hyppii mutkassa tai muuta. Se on vähän niin kuin sama juttu, että niin kuin, tämä nyt on paras kokemus, mitä sä pystyt tällä saamaan ennen kuin sä hoidat tämän ja tämän kuntoon. Mutta... ajaudutaan taas kauemmas, puhutaan kartingista kohta. Osikinoja. Sitten on tietenkin sitten tämmöiset tapaukset, joilla ei ole niin kuin minkäännäköistä, että ne on siis niin kuin, ei, niin kuin, ne keskittyy, keskittymiskykyä ei ole. Että niin kuin, se on siis semmoista, että kun sanoo niin kuin kolmannen ja neljännen toiston välissä, että pidä ne kyynärpäät ylhäällä, älä anna niiden valua, vaikka backdeckissä. Se on mun mielestä niin kuin yleinen semmoinen, syndrooma, että kun tehdään backdeckiä, niin ne kyynärpäät, kun niiden pitäisi olla näin, niin ne tippuu näin. Ja jokainen varmaan tietää, että tämä ei ole välttämättä niin kuin anatomisesti kovin niin kuin mukava niin kuin asento, että tämä nivel joutuisi niin kuin ottaa tällaista rasitusta niin kuin tähän suuntaan.
Niin kolmannen ja 14 välillä sä sanot, että nosta ne kylpät ylös. Okei. Ja sitten tulee 15 ja ne on taas täällä. Semmoisia on jonkun verran, että ne ei kerta kaikkiaan osaa keskittyä. Ja sitten on semmoisia, että niillä on kerta kaikkiaan, niin kuin, ne on jotenkin niin kuin motorisesti sillä tavalla, että ne ei ole vaan niin kuin lahjakkaita niin kuin sen suhteen. Mutta sitten taas niitä ihmelapsia, jotka niin kuin hemmetti, niin kuin ei tarvitse mitään muuta kuin, että joo, että teepä tälleen näin ja työnnäpä vähän vielä rintaa pystyy. Sitten on sillä tavalla, että ai näin, joo, hyvä. Sitten menee niin kuin koko lopputreeni sillä tavalla, että ne niin kuin tajuaa saman tien. Niin kuin tommosia lahjakkuuksia on olemassa, mutta sitten just, että on siis semmosia tietenkin, että kenelle se lihasten kasvatus tulee tuottamaan niin kuin huomattavasti enemmän haasteita. Kyllähän niin kuin se on selvää, että kaikissa lajeissa on, ne tulee aina olemaan semmosia, jotka saavuttaa vuodessa sen, mitä joku toinen on saavuttanut 5 tai 10. Se on vaan hyväksyttävä. Ja sit sekin on hyväksyttävä, että jotkut saavuttaa naturaalina sen, mihin toiset tarttii jo sitten roinaa. Että toikin niin kuin toi kemikaalipuoli, niin on ollut sellaisia tapauksia, että niin kuin, et sä joudut kysymään, että onko se käyttänyt joskus jotain. Sitten kun sä sanoit jo, että mulla on 1.5 grammaa testoa viikossa nytkin, niin on silleen, että what? Että niin kuin, onko sä tosissas? En tiedä, mistä johtuu. Me tullaan palaamaan seuraavissa osissa ja viimeisessä osassa siis noihin roinamyytteihin ja roinajuttuihin. Mulla on hyviä kysymyksiä siihen liittyen, vaikka me mentiinkin sinne, mutta mä oon säästänyt ne mehukkaimmat sinne loppuun. Niin tässä on yksi... Tästä videosta tulee sanomista, sen mä tiedän nyt jo. Tässä on yksi aihe, on tämä väärin roinaaminen. Joo. Ja siitä meillä on varmasti paljon puhuttavaa. Joo. Pidetään tähän väliin pieni paussi.